kauan hain ja sua etsin, ennen kuin löytää sinut sain. Mä polkuain, vain kuljin yksin ja tunsin kaipauksen rinnassain. Niin vähän elämästä tiesin minä silloin, ennen kuin sinut kohdata sain suvi-illoin. Sen heti näin, niin silloin muuttui elämäin. Suuren riemun tunsin syödessäin. Mä luulin niin jo monta vuotta, sua turhaan hain, oi rakkain vain. Kun harhailuun mä olin suorta, sain monta kolhuakin matkallai. Vain pieni hetki sitten kaiken muutti toisin. Sua rakkaimani kuinka siitä kiittää voisin. Jo kuivuneet on kaikki kaipuun pyyteleet. Tuntut varjat poistan väistyneet. Minulle sen teit, sä minut nostit taivaisiin, minut onneen veit. Mä jälleen luotan unelmiin kuin hyökyaalto on. Tää tunne suunnaton, tää varmaan suunta rakkautta on. Mä toivon niin, oi rakkausani, onnemme kauan kestävän. Kun silmis katson arvaani, niin tiedän toiveeni tuon täyttyvän. Nyt jälleen uskoa voin rakkauden voittoon, kun kanssas kulkea saan uuden aamun koittoon. On ihanaa, kun meitä sydän johdattaa, sinne mistä löytyy onnenmaa. Minulle sen teit, sä minut nostit taivaisiin, minut onneen veit. Mä jälleen luotan unelmiin kuin hyökyaalto on. Tämä tunne suunnaton, tää varmaan suurta rakkautta on. Minulle sen teit, sä minut nostit taivaisiin, minut onneen veit. Mä jälleen luotan unelmiin kuin hyökyaalto on. Tämä tunne suunnaton, tää varmaan suurta rakkautta on. Lämpimästi tervetuloa tähän laskiaissunnuntain konserttiin. Minun nimeni on Riitta Väisänen ja tässä on Kaskikuusen kansan pelimannit koko komeudessaan. Annetaanko yhdet aplodit? Ja tässä minun vierellä on laulajamme, ihan ikioma laulajamme Asko Vesa. Ja Askolle myös aplodit. Ja tervetuloa tähän levyn julkistamiskonserttiin Säveliä Korven kätköistä. Tämän päivän suurin tähtemme on mestaripelimanni Kalevi Kainulainen, Lapinlahden oma poika Pällikkäältä. Kaleville iso Toimin siis tämän porukan vetäjänä ja olen tästä CD:stä nyt sitten tietyllä lailla vastuussa. Ja olen tässä toiminut tuottajan roolissa ja kaiken maailman muunkin roolissa sillä tavalla, että iän on lähtenyt, mutta elkee olla moksiskaan. Viimeiset kenraaliharjoitukset oli vielä sen verran kovat ja tiukat, että niin piti vähän komentoa noita poikia. Mutta
tässä sitä männää ja yritetään saada sen verran iäni pihisemään, että saatte selville, että mitä on tulossa. Ensimmäinen kappale oli Kuin hyökyaalto, ja tämä on niitä Kalevi sieltä vähän aikaisempia tuotoksia. Ja tässä konsertissa kuulette ihan näitä uusia, kuin myös sitten niitä vanhempia Kalevin sävellyksiä. Tämä seuraava kappale on Häävalssi, oikein ihana sellainen, jossa on tunteikkaat sanat, mutta myös oikein nätti melodia. Kaunis oot morsian, ja Asko Vesa laulaa sen nyt meille. Ja 1, 2, 3, 1.
kesä on tulossa ja noin viikko sitten vielä suurin piirtein kärsimme kovasta pakkasesta. Ja yhtäkkiä minä sitten huomasin tuossa viime viikolla torstaina ajelin harjoituksen, että miten tämä voi olla mahdollista, että nyt sitten on jo näin lämmin. Eli sitten kun se kevät tullut ja kesä tullut, niin se tulee ilmeisesti aika ropiistin. Näitä Kalevin lauluja on nyt sitten kuultu ympäri Suomea ja noottikirjoja on lähtenyt varmaan minnekähän kauas asti Kalevin posti mukana vietäväksi. Muistatko itse, Kalevi? Kemijärvi Espoo akselilla ja siinähän se Lapilahtikin välissä suikahtaa, niin on näitä lauluja nyt sitten levitetty ja nyt tämän CD:n myötä totta kai sitten myös näitä on kuultavana, mutta moni laulaja ja varsinkin minä olen kuullut, että moni kuoronjohtaja ja kuoronvetäjä ja sovittaja on ottanut näitä Kalevin kappaleita omaan käsittelynsä. Ja täällä Ylä-Savossa ja täällä meillä Savossa on myös oma Pelimannien lauluryhmä, joka ei ole vielä hirveän monta vuotta vanha tapaus. Ja nyt sitten kun suunniteltiin tätä levyä, niin Kalevin kanssa tuumittiin, että mitäs kaikkea me haluttaisiin tänne mukaan. Ja Kalevi halusi ehdottomasti, että tämä lauluryhmä on mukana. Ja nyt sitten he ovat täällä ja olemme olleet tosi kiitollisia, että nämä laulajat on jaksanut tänne asti tulla ja sitten tulla myös sinne levyyn tekkoon. Ja sehän oli hirveän mukavaa, vai mitä? Kerralla pistettiin purkki ja se oli siinä, vai mitä sanoo Petra Lisitsin Mantere, joka on myös tämän lauluryhmän vetäjä. Annetaanpa Petralle myös aplodit. Ja nyt sitten Kulkuria kesä.
katson sinun rakastettuun, annan sieluni sinulle. Elämäni, unelmani, katson kaivaten sinuun. Onko meillä vielä aikaa rakkaudelle, unelmille? Ei se katso ikäaikaa. Toivoisin niin, että
on sitten Seppo Venäläisen sanottama kappale. Eli nämä kappaleet, 2 kappaletta kuullaan seuraavaksi.